Venaa! No, pari vartihommaa tuli tässä. Tää nyt, no, tämmöstä tää nyt välillä, tiäksää, on tulos. Jaahas, säästä multa saarnas. Tää huulipuna naamas on vaan ketsuppi sielt kaalas. Taisin sulle taata pinttilät ja punaviini, mut jalat vain laahas, enkä saanu junaa kiinni. Ei vittu! On jo matkalla ala, on tuukos autobaana. En voinut taaskaan mitään, tulin pari muttujaa. Ja on jo matkalla ala, tän kaiken sulle korvaan. Ihan kohta siellä tuli pari muttujaa. Ja pari muttujaa. Ja la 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 la. Pari muttujaa. Ja abduktoi mut en sille mitä voinu. Huomasin, että soitit, mutta puhelin ei soinu. En viina imuroinut, no pari ehkä joi mut kohta siellä. Semmosta se on kun dokataan, kaikkihan me joskus vähän mokataan. On jo matkalla ala, on tuukos autobaana. En voinut taaskaan mitään, tulin pari muttujaa. Ja on jo matkalla ala, tän kaiken sulle korvaan. Ihan kohta siellä tuli pari muttujaa. Ja pari muttujaa. Ja la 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 la. En pelkästään ollut bailaamas, tisseihin nimareita sainaamas, pari vartin hommaa painaamas. Sivasta rahaa lainaamas, puhelinta paljusta kaivaamas, bokserit piti käydä vaihtaamas, yhtäkkiä sairaalas. On jo matkalla ala, on tuukos autobaana, en voinut taaskaan mitään, tuli pari muttujaa ja...